Se olisi 13,50. Jaa niin, nää pitää varmaan maksaakin. Joo. Se on kato melkein. Aina kun kaupassa käy, niin joka kerta joulu, mutta aina tulee tämmösiä yllätyksiä. Joo, kato tossa. Jaa, se oli kato. Se olikin Oulun bussikortti eikä pankkikortti. Tiesitkö, mä oon asunut Oulussa niin 27 vuotta, että ja kuulen nuorena poikana niin nallikarissa, niin tarvitsetko apua? Kyllä se täällä jossain on, niin. Ootappa niin. Minä oon kasvattanut minun lapset sillain, että niiden pitää aina tietää se. No kato, olisiko se tuo? Ja sitten niin se on jo nyt etukäteen, että en tarvii sitten kuittia, että vaimolta saa ihan tarpeeksi. Maksa ne